No niin, sitten on sitten tämmöinen bändi kuin Confessions of a Traitor. Confessions of a Traitor, ja nyt täytyy sanoa, että tämä nyt on sen verran tuon Stratovaryksen lumoissa ollut, että unohdin, että perkele, minun pitää tehdä tänään näitä levyarvosteluja. Tosin onhan tässä Inferno vielä lukematta ja kaikkea muuta tämmöistä pientä. Mutta tosiaan Confession on Traitor on miten se nyt tämä sama sanoisi? Raskas melodellista rockki, melodellinen musiikki Lontoosta, Englannista. Ja levy on aika mielenkiintoinen tapaus tämä kokonaisuudessaan musiikki. Levy on nimeltään Pushing, mikä se oli? Passing myself before the good house. Ja erittäin mielenkiintoinen tapaus. Tosiaan bändi on kuitenkin Passing tässä tästä levystä niin jenkeistä saa tilattua paitoja ja tämän tämmöisiä. Mutta mennään nyt itse tähän levyyn, ei tässä nyt sen ihmeellisempää. Ensimmäinen biisi on nimeltään Passing Myself Bewilder, niin kuin sanoinkin tuossa äsken. Ja sitten, jos miettii tästä bändistä, niin mulle tuli heti mieleen tämmöisiä yksityiskohtaisia melodellisia metalcore-bändiä, kun no se nyt ei ole metalcore-bändi, mutta samantyyppistä tämä on kuin Wife with a Dent Punch. Eli sitä genreä tämä on. Eli tosi hyviä biisiä, eli Heart of Stone, kakkosbiisi, ihan helvetin toimiva ja lähtee ihan jees. Lovecraft sitten, no se on, siinä on sitten taas pikkusen tuossa Lovecraftissa, niin oli alku, että onko tässä taas tätä samaa, mutta ihan semmoista melodellista deathcorea. Mulle tuli sitten taas mieleen Forever Wallow nelosbiisissä, niin joku tämmönen nykyinen, siinä on lauletta puhtaasti, mutta sitten kuitenkin ristäjä. No deathcore, melodillinen rokki, eiku siis metalli. Peacekeeper, sitten taas Bulletmar Valentine, ensin Peacekeeperistä tuli mieleen. Tuska, ja sitten Too Scared for Twos. No se nyt on semmonen hyvinkin, miten se sanois, kuunneltava levy, mutta tosi vaikea tosin sitten jos miettii niinku biisit niin esimerkiksi niinku New Holland Touting, niin siinä on ihan hyvät sanat, mutta tää on just sitä semmoista Bulletmar Valentine akselilta White Finger Death Punch semmoista, mutta sitten niinku biisissä niinku Two Car for Choose, Four Carrot for Us, niin kuin oli tuo, niin okei, okay, yes. Ja sitten tämä A Place Where Your Hope Dies. Niin onhan näissä niinku sanotuksillisesti, ja tämähän on nykypäivän metallia, ei, mutta siis eihän tästä nyt niinku, tästä levystä nyt ei itse saanut silleen irti, mitä tästä olisi pitänyt saada. Esimerkiksi biisi Death Store, Kuoleman ovi, niin se jäi vähän auki. Ja sitten tuo viimeinen TVA, niin pakkohan tästä on sanoa, että kun minulle tuli verokkina, että Five Minute Death Punchit ja Bulletmar Valentine ja tämmöiset tästä mieleen. Että kyllä soittohan näillä on hallussa, ei sen puoleen, mutta nyt jäi kyllä niin sanotusti telineisiin, että en pysty antamaan tälle kuin 2/5. Nyt on tosi huono siis siinä mielessä. Tosin 2/5 ei ole maailman huonoa, mutta siis ei sen enempää pysty.